sosiaali- ja terveydenhuollon tietohallinnon maisterin ohjelmasta valmistuneet pystyy toimimaan kentän ja tietohallinnon välissä. Pystyy toimimaan sillä rakentajana, että ymmärtää myöskin sen teknologian, mikä tarvitaan siihen taustalle, jotta tietohallinto toimii. Ja ymmärtämään myöskin sen tiedon hallinnan, mitä kaikkea se vaatii. Olen pohjakoulutukselta suuhygienisti. Olen työskennellyt Kuopion kaupungilla ja KYSillä suujalejukasairauksien poliklinikalla suuhygienistinä. Ja noin vuosi sitten heräsi ajatus tästä sosiaali- ja terveydenhuollon tiedonhallinnan opiskeluista. Mä olen pohjakoulutukseltani tietotekniikan diplomi-insinööriä. Työskennellyt suurimman osan työurastani lähemmäs 20 vuotta kolmannen sektorin ja yksityisen sektorin terveydenhuollon tietohallinnossa. Siinä alkoi vuosien mittaan, kun sitä tietotekniikkaa pyöritin, niin alkoi kypsyä semmoinen ajatus, että olisi kiva ymmärtää sitä substanssiakin vähän sen perusteknisen osaamisen lisäksi. Muutenkin niin täällä on semmoista osaamiskeskittymää, kun tässä on lääketieteen opetusta. Ja tietysti yksi houkutin oli myöskin tämä savolaisuus täällä, joka on tietenkin tämmöinen kiehtova asia myöskin. Eli vaikka täällä ollaan tärkeiden asioiden ääressä ja tehdään vakavaa tutkimustyötä, niin täällä ei pönötetä kuitenkaan. Eli oikein tämmöinen mukava opiskeluympäristö. Tällä hetkellähän opinnot on hyvin paljon etänä ja mä koen, että niin kuin mua auttaa todella paljon se, että mä pystyn niin kuin töiden ohella näitä suorittamaan näitä opintoja. On myöskin sopivin väliajoin näitä lähitunteja, että tavataan tässä Kuopiossa ja ne on aika hedelmällisiä tilanteita nekin, kun kuulee vähän opiskelijakollegoiden näkemyksiä sitten ja kokemuksia. Itse tykkään erityisesti tuosta kirjastosta, eli tosi hyvät tietopalvelut ja miljööt on tässäkin sitten saatavilla. Näen edelleen, että jatkossa työskentelisin myös niin kuin Itä-Suomen yliopistossa ja hammaslääketieteen yksikössä. Voi olla semmoisessa tehtävässä, jossa jalkauttaa sitten sitä uutta tutkimustietoa organisaatioon. Minusta tuntuu, että ne on kokonaisuutena niin kuin äärettömän mielenkiintoiset ja semmoista hyvää, tiivistä, laadukasta tietoa, mitä niistä opinnoista saa. Työelämän ja opiskelun yhdistäminen on onnistunut. Nämä etätyöskentelyvälineet ja mahdollisuudet on niin hyvät, että se on palvelu tätä kyllä hyvin. Toki vaatii ajankäytön suunnittelua. Onhan se haastavaa, että se vaatii hyvin paljon semmoista suunnittelua. Ja tietysti minun kohdalla on myös henkilökohtainen hopsi, eli suorita opintoja hieman pidemmässä ajassa. Valmistuin vuonna 2016. Voi tehdä esimerkiksi itsenäistä tutkimustyötä, joka voi hyödyttää sitten ihan omaa organisaatiota. Tällä hetkellä toimin Kuopion yliopistollisessa sairaalassa tietohallinnossa hankepäällikkönä ja minun tehtävääni kuuluu hankehallinta ja osaamisen johtaminen. Eniten hyötyä varmaan on saanut opinnoista sen, että pystyy hahmottamaan niitä suuria kokonaisuuksia ja esimerkiksi sote-kokonaisarkkitehtuuria tai lainsäädäntöä, että pystyy soveltamaan niitä sitten ja ymmärtää siinä omassa työssä. Eniten on hyötyä nimenomaan tästä koulutuksesta yhdistettynä siihen kokemukseen, mitä terveydenhuollosta on. Ne opiskelut on kyllä ollut ihan paras asia, mitä on tullut tehtyä tässä elämässä, että se on kyllä niin kuin antanut työn tekemiseen suuret panokset, että tätä hommaa on kiva tehdä. Ehdottomasti kannattaa lähteä kokeilemaan. Tämä yllättää tämä opintokokonaisuus. On niin laaja-alainen ja poikkileikkaava kokonaisuus, että oppii laidasta laitaan.